No morjesta ja mukavaa joulun odotusta. Et ajateltiin, että tehdään tällainen joulukynttilä tai jätkän kynttilä ja tuossa etualalla on tollanen kaupallisempi valmiste. Sitä me ei ole tehty. Se toimii, niin sen näkee jo siitä, mutta tehtiin tollanen vähän isompi jätkän kynttiläversio. Tämä on jo lähes perinteeksi muodostunut meillä, että me on poltettu tällaista, että tämä on ensimmäinen kerta. Niin siinä on nyt sitä kuuluisaa sahanpurua taas tuolla sisällä ja sitten oli tuollaista pahviputkea. Niin se on laitettu sinne sisään. Toi on varmaan 250 tuo putkehalkasia ja se on tommonen lähes metrin korkea. Ja sitten tuolta sivusta tehtiin tollanen ilmareikä sinne. Siihen me jo laitettiin tosta, tää on kova syttymään tämä sahanpuru, tehtiin tämmönen sytytysvana tuohon märkään nurmikkoon ja siitä se toivottavasti syttyy. Me kaadettiin vähän sinne tuommoista kosken yläpuolelta tuommoista vähän väkevämpää jokivettä tuohon jo vähän, ettei se ihan räjähtämällä syty toi sahanpuru ja tuolla putkessa oleva juttuja. Sitten meidän täytyy vielä kastella ettei tää ihan hirveästi rysähtäisi palaamaan, niin vähän kastellaan tätä meidän sytytysvanaa tästä. Kasta siitä lopusta vähän enemmän, ettei se siitä syty liikaa. No hyvä. Ja sä vielä vähän laitat lisää. No sehän käy. Mulla on nyt nuoriso-osasto täällä vähän apuna, niin rupee homma pyörimään. Noin, nyt on kastettu ja tuuhan sit sytyttämään. No hyvä, ettei päästetty sitä ihan palaamaan nyt sitten sellaisenaan. Se lähtee tollanen 10 vuosia vanha sahanpuru, niin se muuten syttyy. No siitä, ja nyt se onkin jännittävää, että miten meidän lähes kaupallinen kynttilätuote lähtee vetämään. Tuleeko savuja jo? Ei näy vielä mitään täältä. No niin, ei se ihan suoraan meillä nyt hyökännyt tulille tämä vehje, että täällä yläpäässä näkyy vähän heikosti liekkiä. Mutta tässä on vaarana nyt tämä kuivan sahanpurun syttyminen tässä ylhäällä. Ne on varmaan vähän sitä kasteltavaa. Koitas varovasti kaataa siihen nyt sitä jokivettä hiukan vaan siihen putken ympärille kiinni, ettei se ihan roihahda. Sitten kokeillaan siitä, niin jos laitetaan tänne, kokeillaan varovasti tänne yläpäähän, jos se tästä lähtisi palaamaan myös. Niin rupeisiko siihen tulee joku savupiippuefekti. Joo, hyvin lähtee. Ajattelen, jolle olisi kasteltu. Niin. Noin, nyt siinä on pieni liekki tuossa yläpäässä myös. Alapäässä meillä palaa ainoastaan tuo tuulensuojalevy. On se tavallaan kynttilä sekin. Mutta nyt meillä palaa jo toi yläpää ton verran. Kyllä tällä voi nyt jo edes alustavasti hyvää joulua toivottaa. Tälläkin. Oli tulta tai ei, niin voi se joulu silti hyvä olla. Mutta hyvää joulua kaikille ja katsotaan, jos saadaan tää syttymään vielä vähän paremmin. Tässä on jo laitettu kinkkukin välillä uuniin, mutta jatketaanpas tämän sahanpurukoneen kanssa. Eli nyt saadaan aikaiseksi savua tonne ylös ja on vähän tällainen ahdettu. Siinä on vanha liesituuletin ja putken pätkä ja nyt pistin puhaltimen päälle, niin tämähän ei ahtamatta siis tämä kynttilä nyt toiminut, niin laitetaan sitten vähän sinne hiukan ilmaan, jos se alkaisi pelaamaan. Siitä tulee hiukan, voi tulla savua, et en suosittele ihan sisätiloissa tätä
polttamaan. Mutta nyt selvästi tapahtuu. Nyt tuolla alhaalla se vähän niinku tuolta alempaa selvästi on innokkaampi. Jostain syystä se hiukan savuttaa. No niin, alkaahan se. Alkaa homma pyörimään. Olen nähnyt niitä sellaisiakin jätkänkynttilöitä, jotka palaa tuolta yläpäästä. Sitä tiedä, vaikka tämäkin syttyy. Se ei nyt tonne ylös lähde se liekki ja kohta palaa toi vahviputki poikki, että johtuukohan se siitä, että on liian vähän kierroksia. Jos siihen lisätään vähän kierroksia, niin tuleeko siitä paremmin? Nythän se rupee palaamaan niin kuin jätkänkynttilän kuuluu.